beasts brings about the world's end, the goddess descends. Mitä toi sana tarkoittaa? Kotona kurva jebana, olisi botsi. Eipä niin. Siis niin, nuotti rupea ajatella sitä. Tuo sulle ruoapöytää, katon pään päälle. Sulla on sänky, ja sulla on ihania koiria siellä. Ja ruokaa. Ei ole. Ai vittu, sit kun mä vaan pääsen muuttaa täältä pois, niin mä oon niin vitun tyytyväinen. Niin, mihin sä meinasit muuttaa? Mikolle vittu. Nuutti. Eikö vittu vähän muuta kidulla? Et vitus. Nuutti. Kyllä vittus. Sä muutat No. niinku 8 viikkoa pois, että sit sen jälkeen sä tulet takas. Voinpa tulla takaisin tänne, niin mulla ei ollut varaa asuttua toisessa paikkaa. Luultavasti. Meneekö jollakin muoti? Jollakin menee muoti. Häviskö Mikke vai? Vittu mä revin tota lauksesta kohtaa pallit irti. Mikke! Jumalauta! Ei saa naurattaa, tulee pisut housuun. Mikke Laaksonen! Niin, ja tämähän tapahtui vähän aika sitten. Siis tässä olisi ollut pidempi pätkä, mutta mä en ehtinyt laittaa rekordin päälle silloin, mutta ei haittaa. Hyvä kohta jäi kumminkin talteen. Et, laikatkaa mitä ihan sama vittu antaa olla, en mä jaksa vittu kommentoida enempää.